Meillä meni lore ihan täysin ohi. Lore ihan täysin ohi, mitä sillä sanot? En tiedä, oliko tässä edes tekstejä tässä, mutta toivotaan, että siinä oli. Kyseessä on kuitenkin 100% lore playthrough. Niin kyllähän me tarvitaan tekstiä. This must be the place. Professor Ubier's house. Ubier! It's pretty creepy. I'd been away from Paris and hadn't seen Nico for nearly 6 months. 6 months. I wanted to celebrate our reunion, but she had other plans. An appointment with an archaeologist. Something to do with a Mayan stone she came across while researching the story. The guy who answered the door didn't look much like an archaeologist to me. I had a bad feeling about this. Nyt ei ole enää yllätyksenä enää mitä tässä tapahtuu. Me tiedetään mitä tässä tapahtuu. Harmillista. Kunnon tyrmäys. No ei se ollut kunnon tyrmäys, kun kaveri jäi vielä henkiin, mutta tulee pystyyn. Pystyy, tajuttomasti. Mutta tämähän nimenomaan kans kuvasi siitä sellaista just hämähäkeestä, että kun sä laitat hämähäkin jonnekin, niin sä haluaa automaattisesti tappaa sut. Se on ehkä vähän väärä kuva siitä, että hämähäkit oikeesti on. Mutta riittää vaan, että sä pistät samaan huoneeseen laatikkoon hämähäkin, niin sä haluaa tulla murhaan sut. Koska hämähäkit on vähän sellaisia. Black Widow ei oo karvanen. Tuolla näytti karvaselta, niin se ei oo Black Widow siinä vaiheessa kyllä. Se on sellainen slime-hämähäkki se. Ilmeisesti joku Windows-ominaisuus, mikä hämäräohjelma ei voi kaapata sun ruutuja ilman, että tiedät. Kiitos Windows tästä. Kiitos tästä. Tässä on sellainen pieni niin sanottu paljon puheet täysillä. Mietin, että pitäisikö ehkä näitä muita. FX voi olla. Ehkä mä vähän niitä lasken näitä muita. Puhe pitää olla täysillä. Joo, tosiaan. Mun kokemukset Dark Soulsista. Miksi me ollaan Dark Soulsista? Broken Sword 2 on sellainen, että me joskus lapsena lainattiin tää perhetutulta. Mä olin siis näin pieni. Ja pelattiin pleikkarilla tätä. Ja mä en tietenkään osannut englantia. There were only 3 things I didn't like about spiders. The way they looked, the way they moved, and the fact that they lived on the same planet. En osannut englantia, en osannut pelata, joten me koko ajan jouduttiin soittamaan. Lankapuhelin huusi hoosiana, kun me soitettiin koko ajan sille meidän perhetutulle, että hei, tää peli nyt alkoi tälleen, että me ollaan tuolissa kiinni ja täällä on hämähäkki. Miten me edetään tässä? Sitten kun me päästiin tää läpi, me oltiin, että okei, hei kiitti. Ja sitten 5 minuutin päästä soitettiin uudestaan. Mut joo, mä oon ehkä taas sille 5 kertaa pelannut tän läpi. Yksi mun suosikkipelejä kyllä. Ykkönen me pelattiin läpi vähän voinko me hyökätä sen kimppuun? Huaa! Teistä tulee heti takas, koska se janoaa sun verta. Se janoaa sun verta. Kato, block of wood. The block of wood had been used to replace the original foot of the bookcase. Okei. Okay. Sitten menet siihen ja... Kadish! Maybe I'd been a little heavy-handed, but it was a question of survival. Of course, I was still tied to a chair in a burning house with no means of escape. Hittoita oli kyllä. Oli paha tilanne, päästiin läpi kyllä. Ja tosiaan kun me ykkönen pelattiin, niin siinähän se on siis totta kai, se on ensimmäinen, se on esiosa, tai ei se ole esiosa, se on ensimmäinen osa.
missä ollaan temppeliritareiden perässä. Siitä löytyy YouTube-bodikanavalla, löytyy pelailu, jos haluaa sen käydä katsomassa. Temppeliritareiden perässä ollaan, ja siinä tosiaan niin George ja Nico tapaavat. Ja myös sitten rakastuvat ja rupeavat seuraamaan. Mutta heillähän on vähän sellainen on-off-suhde niin kuin tässä. En mä tiedä, rakastuuko ne missään vaiheessa oikein, mutta... The bookcase had been anchored to the wall by a protruding metal bracket. It had sheared off as the bookcase had fallen. Mutta ilmeisesti nyt ne on vähän niin kuin... yhdessä tässä vaiheessa, mutta alku kävi miten. 6 kuukauden tauko. PC:llä toimii sillä, että right-klikki on aina sellainen, niin kuin, että sä tutkit asioita. Ja left-klikki, että sä teet asioita. Joskus Pentuna 1 demo, enkä kyllä ymmärtänyt sitä ollenkaan. Ehkä kannattaa oikeasti, siis Broken Sword mä pelasin ensimmäistä kertaa itse sen. Ensimmäistä kertaa pelasin nyt niin kuin tyyli viime vuonna, vai koska me pelattiin se läpi. Oliko se viime vuonna vai toissa vuonna? Helvetin hyvä peli. Todella hyvä peli. Ja mä tykkään tästä kakkosesta tosi paljon myös. Suomenkielinen versio vaan musta tuntuu, että saattaa olla ehkä mandelointi. Mä en nimittäin itse tiedä ainakaan. The rope was shredded and no possible use to me. Voinko mä ottaa sen mukaan? The rope was shredded. Ensin. Selvä. Writing Bureau. The bureau had a sliding lid. Suomenkielisen pelannut tän. En kyllä osaa tohon sanoa. Mä tosiaan Pleikkari 1 on pelannut tän ja se oli kyllä englanniksi. Koska... Inside I found a bottle of tequila. Tequila. Koska niin se, että me ei ymmärretty mitään, me jouttiin jatkuvasti soittaa sille. Muistan, kun PS1 oli hiiriä myynnistä tämän pelin yhteydessä. Me pelattiin ohjaimella, se oli vähän könkköä kyllä, mutta siis mä en ole ikinä käyttänyt konsolilla hiirtä. Mutta mä muistan kyllä, että on niin ollut olemassa. It was a half bottle of extra strong Mexican tequila. Just what I needed under the circumstances. Hämähäkillä koko soittaa sille palloa ja noutaa. Se on kyllä aika valtavan kokon. Mikä se point and click oli, millä Penton pelasi joku DOS-pohjainen? Ja muistan vaan, että alkoi jostain merenpohjasta. En tiedä yhtään. Mulla jotenkin tosta tulee, siis ei liity varmaan mitenkään, mutta tulee vaan, koska aikakausi ja seikkailupeli ja meri, niin voisiko se olla se Indiana Jonesin joku Wikipediassa lukee, että on olemassa suomeksi tekstit. Mitä hittoa? Eli ei ollut kuule Ionilla Mandelaa ollenkaan. Oli ihan totuutta. Helvetin kova kyllä. Minkä takia meillä ei ollut suomeksi tekstitettyä versio? Me oltais lapsena puhelinlaskussa säästetty aika paljon. Ne siis valehtelematta, musta tuntuu, että se tyyppiä vitutti ihan helvetisti. Mä siis valehtelematta niinku... Ehkä silleen niinku 5 tai 10 minuutin välein jouduttiin soittaa, että hei, mitä tässä nyt pitää tehdä? Mitä tässä nyt pitää tehdä? It was a half bottle of tequila. It's yours. Normally, I didn't drink strong spirits, but today was far from... Tää on hauska, kun tästä jotenkin niinku muistaa näitä tiettyjä dialogeja. Disgusting. Not only did the tequila burn like hell, I just managed to stop myself from swallowing the worm. The worm? What looked like a little shriveled wiener lay on the carpet. Thankfully, it was only the worm from the tequila bottle. Kuuluuko tequilaa jotain? Koska mä oon aina miettinyt, miksi siellä on mato siellä pullossa. Kuuluuko johonkin... Siellä on muistikuvat, että jotain viinoa jois, missä olisi tyyliin niin joku mato sisältää vastaava. Well, I wasn't going to eat it. But life had taught me one thing. No matter how unlikely it seems, the strangest objects have their uses. Onko moderaattori paikalla? Joo, totta tosiaan. Huutomerkki Game ja Broken Sword 2. Tuo on kyllä kova, jos on ollut suomennettu ja tällainen. I drunk enough of that. Selvä. Kato, photograph. Ubie and his wife, I guess. Nice couple. Keten oli? Ubie and his wife, I guess. Mikä? Ei oo mikään 2.5. Pitäisikö laittaa vielä 2 sitä Smoking Mirrors? Eikö Smoking Mirror? Mikä tää on? Tästä mä voin käydä ite hakemassa kanssa. Even if I had the time, I wouldn't be able to get mikä vittu on 2? Tuo on pakko olla joku fanipäivitys tai joku vastaava. Joku vastaava kyllä.
Close enough, hei se on hyvä, vaikka joka remasteri, mutta se on ihan hyvä. Squashed Spider. Yellow pus was seeping from below the bookcase. That spider was very squashed. Squashed. I wasn't touching that spider goo. Okei, selvä. Siinä on tuo dart. It was a needle-sharp dart with a flight of green and yellow feathers. Kiitos Samo, kiitos Samo. Mitäs sinne Samo viikonloppu? Sori, vähän vitsillä heitin se, kun tuli cutscenein päälle alerttia, mutta mitäs viikonloppu? Mitäs perjantai? Kato, täällä on hattu, laukku. It was Nico's bag. Täällä laukussa on myös pelin paras vitsi. It was a stylish little canvas number containing a lipstick, a handwritten note, and a pair of nylon panties with a large love heart emblazoned across the front. It occurred to me that Nico's tastes must have really changed while I was away. Well, they could be useful. Ja niin täällä oli meidän itemit, joo. Eli meiltä löytyy Nikon sydänstringit täältä. Ja kaikista parasta, että sä voit koko pelin ajan siis näyttää näitä ihmisille. Sitten on se hyviä reaktiota niillä. Miksi sulla on stringit messissä? Heräsin hetki sitten aamupalasyön sen jälkeen käymään kaupassa. Muuten ohjelma-aika vielä auki. Nice. Se ei tarvitse mitään ihmeellistä. Mitä sanoo tää? I guess I had no business reading the note, but I figured it might give me a clue to what Nico was involved in. Yep. It was from Andre Labino. Ei vitun löbinä. löbinä. Student Nico had known at college. The letter was sentimental mush and revealed that the exotic lingerie, as he called it, was a gift from him. It gave his telephone number. Labino figured himself as a rival for Nico's affections, but I couldn't believe that creep was in the running. Vitun löbinää, se on kyllä sellainen. Biljoona lisää emoteslottia. En tiedä, kyllähän meillä on niitä emoteslotteja vielä, mutta niin. Mä en oikein keksinyt mitä emoteja. It was a pair of red, lace-trimmed panties decorated with a large black satin heart. On se kova. It was Andre Levine. It wasn't my color, and it reminded me of clowns. Joo, ja ykkönen huomioiden, niin ei kyllä clownit ole hirveän kivoja. It was that itsy-bitsy tequila worm. I really must remember to take it out of my pants before I send them to the laundry. Joo. Mezcal Cusano on mezcalia, jonka pullo on pudotettu mato. Myyjät tekevät tätä nykyisin erään teorian mukaan siksi, koska madon säilyminen ehjänä kertoo siitä, että juomassa on riittävästi alkoholia. Okei. Mä muistan, että mä oon siis joskus törmännyt tällaiseen niin kuin jossain, että en siis itse nähnyt, vaan niin kuin lukenut, että ja myös tässä pelissä ihmettelin, että miksi mato on tekemässä. I'd never known anything keep her quiet so effectively. No, lopeta. Olipa sanottu kyllä. George, sekin hauskutteli. It was the box that spider had crawled from. Animoitujen slottien määrä nousi moninkertaisesti. I wasn't gonna touch the box after that spider had been inside it. Onneksi tuo palaa vaan tuolla niinku. Ei ole sellaista oikeeta hätää tässä missään vai. The fire had taken hold and ignited part of the polished wooden floorboards. Pitäisikö me ottaa tallennus tähän kohtaan, jos tapahtuu jotain ikävää? Talo tulossa. Siphon. It was a soda fountain, perfect for mixing with drinks. Joo, löbinö klapikoneeseen Vince McMahonin ja Brock Lesnarin kanssa. Ja John Laurinaitiksen kanssa. There was no pressure in the siphon. I guess it was out of gas. Out of gas. Okei. Cabinet. In the cabinet's wooden door was a very small keyhole. Partnerin animointislottien määrä nousi 10–60. Minkä takia mä en tiedä Twitch-jutuista mitään? 10 vuotta striimannut tänne, mä en ikinä tiedä mistään mitään. Tää käy katsomassa. Kurulle kanssa oikein loistavaa se. Tekiloista tekee aina mieleen. Vaan se kun kaveri joskus 10 vuotta sitten pyysi aina, että joku pitää sen nenästä kiinni. Se on tekila, juoksettaa se haju. Silti mitä. Mä en oo tekilaa juonut sen jälkeen, kun se oli joku, mä asuin Pietarsaaressa vielä, ja se oli joku mikä tää on, Super Bowl, ja mä olin silleen, että hei, mä järjestän kisastudion. Kaverit, tulkaa mun luokse kattoon Super Bowlia yöllä. Toki siis yöllä, arkiyö silleen, niin ymmärtää hyvin, että jengi sitten tullutkaan spoilereita.
Niin. Et mulla on siellä kuule herkut, mulla on vähän kuule ölöppää ja sit meillä on tequilaa. Tai aina kun tulee touchdown, niin vetään tietysti shotit. No, kukaan ei tullut. Koska oli arki. In the cabinet's wooden door was a very small Arkiyö kuitenkin, kun se tuli ja niin join sitten itse sen pullon tequilaa siellä. Ja sehän ottelu alkoi vielä sillä, että kun tuli aloituspotku, napattiin kiinni ja palautettiin, tiedätkö, touchdowniksi heti saman tien. Ja se oli silleen, että aha, tästä tuli tällainen ottelu sitten Hörpin tequila-pullo. Oho! Se vaan räjähti auki, mitä helvettiä. As I released the lock, something blew the doors open. Burst cylinder. It was a small cylinder which seemed to have exploded. Okay. I couldn't think of a use for a burst cylinder. Mitä? Se on vaan cylinder. It was a small metal cylinder. Onko sen mukaan? Niin joo, sen jälkeen ei oo oikein tequila maistunut. Was hot. I couldn't pick it up with my bare hands. Siis mikä cylinderi? Mikä tää niinku käytännössä? Mä oon miettinyt aina koko elämäni aikana sitä, että mikä tuo on. Käytän pikkuhousuja. The panties I'd found in Nico's bag were just what I needed to wrap around the hot cylinder. Niin joo, siis metalliputki, mutta tavallaan niinku... Miksi nämä metalliputket on sit mukaan? Koska eihän tässä nyt tarkoiteta niinku metalliputkea sylinterillä, koska... Nää on räjähtänyt. Mä olettaisin, että ilmeisesti lämmöstä, niin siellä ne on kaasuutunut ja räjähtänyt tai jotain vastaavaa. Joo, mä yritän Kuru sammuttaa sitä koko ajan. Tää kaikki on working in progress. Anna mulle hetki aikaa. Paineilma säilyy. Ehkä se olikin silinteri. Ei sekään auta kyllä. Mut sitten, että miten se auttaa sit siihen, pieni spoilers, me laitetaan tuo sylinteri tänne syphoniin. Missä ei ollut kaasua. Koska eikö tää ole vaan joku pumppupullo tai joku vastaava? Mä en tiedä miten tää toimii. The cylinder gave out a faint hiss as the valve opened. Now I had one primed up and ready to use extinguisher. Kermavahtopyssy-juttu. En tiedä, nyt siellä on kyllä siellä on vettä aina. Siis jotain kaasupatronat. Mä oon aina miettinyt miten tää, koska mä ajattelin, että se on vaan sellainen perusti, että sellainen vesisuihkupumppupullo. Our unshakable hero saved the day. Now it was time to start looking for Nico. Let's go. Onko täällä mitään muuta enää sellaista? Mä sen verran spoilaan teille. Mä en oo varma, pystyykö tätä peliä softlokkaamaan. Mutta siis tää mato. Mä en tiedä, voiko sitä jättää tänne. Jos sä jätät sen tänne ja poistut paikalta, niin sanooko George jotain, että pitää tutkia vielä paikkoja. Mutta sä siis joskus pelin puolenvälin jälkeen sä tarvii SodaStream kaasupullot myydään Cylinder nimellä. No niin, totta. Mut miten se menee tuollaiseen vesipulloon? En mä tiedä. Hyvin mystinen. Mut joo, matoa tullaan tarvii joskus peli loppupuolella. Well, I'm scored, lopet. The door blocked my only means of escape. Sitten lähdetään. Kattokaa. I wasn't gonna burn myself on that red hot doorknob, and it wasn't the time for subtlety. Vittu mikä voiton fanfaarit vielä, tiedätkö? Ihan käsittämättä. Ja lähtee. George. Paineista sen suihkuun siitä. No ilmeisesti on joku tällainen, mutta mä oon jotenkin aina lapsena, kun meillä on ollut kuitenkin meillä oli joku sellaisia, mitä tiedätkö, niinku päältä pumpataan se ilma sinne ja sit niinku tai sit sellaisia niinku niitä perinteisiä. Niin tuo jotenkin tuntui sellaiselta tosi hoosealta. The door led to some other part of Ubier's mansion. Niin, luulis suihkupullo ilman kaipaan, jep. Premium-malli, pyllium-malli. It was locked. Hittolainen. Newscutting. It was a folded clipping taken from a newspaper. I'd found a piece of newspaper folded in two. It referred to a forthcoming eclipse of the sun. Unfortunately, it wouldn't be visible from Europe. The best place to view the eclipse would be Mexico. Okei. Ja Trumpi kattoo ilman laseen tai mitään suojaa. Paljalla silmällä. It was Ubier's telephone. Ubier. Ei otan soi. Mitä? Much as I disliked him, Okay. Labano might be my only hope of finding Nico. Vitun löbinä. Joo, Trumpea mikään nössö kuitenkaan.
Hi, Andre? Who is this? It's George Stobart, Nico's boyfriend. Don't you mean ex-boyfriend? Look, I didn't call you just to pick a fight. I need to talk to you about Nico. Can't you accept she's just not interested in you? Vitun löpinä. Listen, Andre, we need to talk. Nico's life depends on it. Okay. You remember the cafe at Montfaucon? Sure. Café at Montpachon. Hyvä luuri. Andre? Vittu mikä kusipää. You better show, you creep. Vitun löpinä. Onko siis I felt an irrational urge to wipe my ear. ällöttävä tyyppi. The door was locked. Hello. I didn't fancy my chances of kicking this door down. How do we... The front door was made of hard wood, supported by a sturdy frame. Pitääkö me laittaa musiikkia vielä pienemmällä? Mitä mieltä chatti on? Voinko mä tiirikoida sen tälläkin? The tiny point was only of use for picking small logs. Ai sitten, okei. Okei. Mitä helvettiä? The front door was... Pikkasen pienemmällä musiikkia. Tässä ei hirveästi ole musiikkia, mutta se aina herää sit silloin tällä. Mut ilmeisesti muut äänet on niinku ok. Muut äänet on... Voinko mä syöttää There was jollekin no one else I wanted to call. Ei päästä tonnekaan. The front door was made of hard wood. Pitääkö me mennä takas tänne ylös? Onko täällä vielä jotain sellaista? Mä mietin, onko täällä jotain avainta tai jotain vastaavaa. Window. The bars attached to the window would prevent anyone getting in. They also stopped me from getting out. On kyllä totta. Siis... George Stobart on kyllä niinku... Hei, Dravers. Täällä on tällaiset vetolaatikot. George Stobart on kyllä varmaan mun suosikki seikkailupelihahmo. In the drawer was a small decorated pot. Kato. Ja nyt mä muistan heti. Siis mä muistan tämän pelin tosi tarkasti, ja tää tulee aika lailla olemaan sellainen niin sanottu walkthrough. Mutta on tiettyjä asioita, mitä mä en muista, pieni yksityiskohtia, kuten myös tämän. The pot contained a key. Juurikin näin. Juurikin näin. It looked like a house key. Noniin, sit lähdetään helvettiin täältä. Ja Broken Sword on tosiaan mun lempiseikkailupeli, point and click. Ja edelleen meidän se olemassa oleva projekti, että me tullaan pelaamaan kaikki Broken Swordit läpi. 1 on läpi, nyt peetään 2. Sen jälkeen 3, mikä on ensimmäinen 3D, mikä on vähän kökkö. Sitten on 4, mikä oli taas ihan silleen semi-decent. Ja sitten on 5, mikä on taas sellainen piirretty grafiikka, point and click. Ja sitä mä en ole koskaan pelannut. Kaikki muut mä oon pelannut. I unlocked the door. I wasn't looking forward to meeting Labano again, but he was my only link with Nico. Ja hei! Sama kahvila mitä There was ykkösessä. no sign of Labano when I got to the cafe. I decided to order a coffee and wait for him. Sama kahvila mitä ykkösessä. Tässä oli se... on. Tässä oli se jonglööraa ja sitten oli niitä yleisöä täällä. Ja täältä pääsi sinne jonnekin kirkkoon ja näin päin pois. Ja sama tyyppi. The man at the next table looked somehow familiar. Se oli se poliisi siitä ykkösestä. Hei, waiter. Mä tutkin sitä. The waiter's stained and crumpled clothes looked as if they'd been slept in. I decided not to bother with a meal. Se lähti. Olisin tilannut yhden kahvia itselleni tässä vaiheessa. Ootat sulle takas, kun se hörppää sieltä viinin. Ja sit sulle heti täyttää. Heti tulee täyttää. Lasi niinku tapoihin kuuluu. Oh, garçon. Oh, garçon. He ignored me. I'm sure it was deliberate. Voi vaan ignoraa George. Tomee kun he 25 kuukautta. Iso kiitos arvostan suuresta. Pidähän se pussi päässä.
Gatsu. Perjantaita kaikille. Oikein loistava perjantaita sinne. Mies. Pardon me, but don't I know you? Huh? You were here the day I found the catacombs. I was? Ah, yes. I remember you. Yeah. Are you still in the police force? No, not anymore. I'm a man of leisure. And what brings you back to Paris? Mä valitsen Nikon tosta. My girlfriend. What it is to be young and in love. Jep. Will you share a bottle of wine with me? Hey, listen, I'd love to, but I need to keep a clear head. So my company isn't good enough for you. Ei se tarkoittanut sitä. Se ei tarkoittanut sitä. Why did you leave the police? I was forced to retire. The golden handshake. Only in my case it was more copper than gold. Aikamoinen leisuri, kun kittaa viiniä viisosi. Hei, it's Paris. Paris. Siellä voi vähän vetää kyllä. Have you ever heard of a Professor Oubier? No, monsieur. I don't recall the name. Well, apparently he's an expert on Mayan art and history. A little out of my field of experience, monsieur. If he'd been a serial killer or a sodomite, I might have been able to help. Joo. Gendarme. What do you make of this dart? I remember a case where the victim was killed with just such a device. Aaronille hei kans oikein loistava perjantaita. Oikein loistava perjantaita. Mitäs teille sinne viikonloppuun? Onko jotain suunnitelmia? Hiivalle kans oikein loistava. Oikein loistava. What do you make of this news cutting? Orphanage supplied fast food chain? No, it's the article above that. Oh! Total eclipse of the sun. Well, that's very dull in comparison. I don't know anything about eclipses. Käveä tuolla. Tell me what you make of this note. Niin synttärijuhlat on nyt lauantaina. No niin. Gained a pretty good insight into handwriting. Se on mukava. I'd say that note was written by a compulsive, obsessive type with an Oedipus complex. Oedipus complex. Mikä on Oedipus complex? You got just about everything apart from the ponytail. Niin, no siis niin, joo. Sillä on tuo flaski tossa. It was a small silver flask from which the man was topping up his glass. Joo. Voinko mä nyt huikata sulle? Hei, Vader. Hey, you. Hey, you. Quoi? What? I'd like a cup of coffee if you don't mind. When I finish serving this gentleman. Totun paskapalveli. Asiakaspalvelu on kyllä ihan käsittämätön. Ikävää, että koska kuu on koko ajan menossa kauemmaksi, niin täydellinen auringonpilveksi ei enää kohta tule. Mihin se on menossa? Tulisi nyt saatana takaisin. Voinko me tulla sulle uudestaan lisää? Ei nyt sulle kahvin. Hyvä. Un café. Thanks. Kysyn siitä. Do you know that man over there? I should think so. He's a regular customer. Voitais me näyttää Look at this. pikkuhousuja tälle A kanssa. poison dart. Ah oui. Sure. Oui. It's the real thing. Knocked my girlfriend out cold in a matter of seconds. Romantic. Sounds like a real close relationship you have going. Oidipuskompleksi on se, kun tahtoisi vähän jakaa sänkyä epäsoveliaasti toisen vanhemman kanssa, joka ei edusta omaa sukua. Mitä? Mitä? Halo? Have you heard of Professor Oubier? Yeah. Oui. He married that actress, the little dachshund. They used to come here. The nutty professor and the movie star. If Oubier's wife was a movie star, how come I never heard of her? She was big in France. The world doesn't stop at Hollywood. Niin. Her stage name was Carol Climax. She died in suspicious circumstances. How did Oubier's wife die? I heard he shot her. And got away with it? He had a good lawyer and a watertight alibi. Kova. Why would an eminent public figure like Oubier risk everything for murder? He wouldn't be the first, would he? Besides, people like him always get off. Do you know a guy called André Lobineau? Löbin. Oui, I know him. What of it? I'm supposed to meet him here. Did I miss him? No, I have not seen him today. Okay. What does that guy keep pouring out of his flask? Absinthe. Absinthe? I thought that was highly dangerous and outlawed in France. It is.
Don't look at me, I didn't sell it to him. Minkälaista viinaa tuo absin? Minkälaista viinaa se on? Vastine tyttöjen kohdalla on elektrakompleksi. Now you know. Aina oppii uutta. Striimit on kyllä siinä määrin ihan käteviä. Että joka kerta kun mä lopetan striimin, niin musta tuntuu, että mun tietoisuus on ehkä pikkasen enempi, mielenterveys vähän vähempi. Näin. That's all. Thank you. Olipa jotenkin töykeä tää palvelija. Hei, kato löpinä! Vittu mikä kusipää. Well, this is a surprise. Joo, sama kahvilla, kyllä. Arvolet kanssa oikein loistava. Kattokaa kun Heidi Tail. Vittu, tää on tosi kauniin näköinen peli. But Nico's in trouble, Andre. Deep trouble. You have to help me find her. What? What have you dragged her into this time? It was you that recommended Professor Ubier as an expert on Mayan art. Now his butler has kidnapped her, and he tried to kill me. Every time she gets involved with you, there is trouble. Walking out on her was the best thing you could do. My father was dying, damn it. I had no choice. Well, she soon recovered once she went back to her old friends. Drop it, Andre. Right now, Nico's in danger, and we have to work together. Jep. So, how can I help? Nico needed to speak to Ubier about a stone. Oh, you mean this stone? Mitä? Onko se Coyote Stone? So that's what all the trouble's about. Precisely. Nicole told me to guard it with my life. Well, it's worth more than that, surely. Oh, very funny. What's funny is that your life really is on the line. What are you talking about? The stone is a Mayan artifact, dummy. And the guy who kidnapped Nico was from Central America. It was the stone they were after. Oh my god, you mean I could be in danger too? Kyllä. Laservi ilmeksen vilkuilee mentos. What do you suppose the carving on the stone means? I don't know. I haven't shown it to anyone. Why don't you just give it to me? I don't want your death on my conscience, George. George. Mä oon aina tykännyt siitä, mitä löpinöä sanoo George. Where did Nico get the stone? It was sent to her. From where? Who? I'm not sure I should tell you. Oh, you should. It was something to do with smuggling. Why didn't Nico take the stone to Ubier? I don't know. Perhaps she suspected something like this would happen. If she's been hurt, Andre, I'll break every bone in your body. No, that's typical of you. Do you think I don't care what happens to Nicole? It occurred to me that slugs don't have bones to break, but I kept that thought to myself. The George. Tell me about your friend Ubier. He's more of a professional acquaintance than a friend. I see. So you don't really Mä tykkään, kun Georgi on niin jotenkin No, sanavalmis näissä kaikissa ollut kyllä. Kaveri on viinit aika kovaa vauhtia, kun tarjoilija tulee vähän väliin. Joo, se myös siis täyttää aika... Se ottaa vaan yhden siemouksen siitä viinistä ja sitten tulee heti täyttämään se. Palvelu pelaa kyllä, sitten absinttia väliin sinne. Does Ubier employ a guy from Central America? Maybe. Olipa I hyvää don't ja know. kylmää vettä. Pitkä aika on ollut tässä pöydällä. Mutta miten se on niin kylmää? Koska larkuen avulla. Kuka sillä huutelee, että missä on sataisen juomapullon? Siinä se on. Siinä se on. What do you think this is, Andre? I don't know. I'll give you a clue. It's got more backbone than You think you're amusing, Lopeta! don't you? Lopeta, Shoji! What can you tell me about this pot? South or Central American, I'd say. I have a friend who'd be able to tell you more. Where can I find this guy? He owns a gallery on the left bank. The Glees Gallery. Meillä vissiin muuta on. See you later. Goodbye, Georgie. Georgie. See you later. I've had enough of your games, Kala. Tell me what you've done with my Hello. stone. I thought your business was simply smuggling cocaine, Karzak. Karzak. Why are you so interested in that stone? Either you tell me what I want to know, or Pablo here will make you talk. Ei ton Pablo. Okay. Well, I figured someone at the university would be able to help. So I had a word with one of my girlfriends,
and she told me her boyfriend was a lecturer. I sent the stone to the Department of Ethnology. You know, I figured it was South American, so... You're not buying this, are you? That's enough. I don't have time to listen to Ois your se antanut vähän mindless mahdollisuutta, rattle. mutta... We'll leave you to think it over. Come the morning, you'll be ready to talk. Oh shit. Voinko mä nauttia mun kahvista? I was sure I'd ask for cream in my coffee, but he brought me black. Sä et kyllä kysynyt. Mun mielestä sä sanoit, että kahvi. The coffee was very bitter and only lukewarm. There was also an unpleasant coagulated lump at the bottom of the cup. Ugh. Nice. Niin. You need anything else? My coffee is disgusting. There's something incubating in the bottom of my cup, garçon. You asked for it. That's the cream. But it's all in one lump. No problem. I'll bring you a fork. Forget it. Ranska vaikuttaa kivalta paikalta käy. Mutta Ranskahan ilmeisesti oikeasti on vähän sellainen... ovat varsinkin ton kielen kanssa vähän sellaisia, että jos et sä puhu ranskaa, niin sua ei oikein hirveän silleen niinku arvosteta. Kuusikatille kanssa oikein loistava. Et jos sä menet Englantiin sössöttään jossain Ranskassa jonnekin, niin vaikka ymmärtäisivätkin englantia, niin siitä huolimatta niin saattaa palvelua aika töykeitä. Do you miss being a gendarme? Yes, of course I do. Oi. When I wore that uniform, I commanded the respect. Not anymore. Oipa. Excuse me. Leave me alone. Mulla jäi ne muut dialogit saamati. Mut tiedätkö, että meidän täytyy varastaa tää pullo tästä. Heti kun tuo tarjoaja lähtee pois, heti kun se juo tosta. Tää on tämmönen ajoituspeli. Oi. Et sä voi tulla heti takaisin. Lopeta. Voinko mä uudestaan? Excuse me. What? Ei nyt mä voin. Ei hätää. Ever heard of Carol Climax, the movie star? Yes, but I don't care for the kind of movie she's made. It's smut like that which has caused the moral decline of the Western world. Siis Carol Kliimaksi kuulostaa kyllä ihan joltain tietynlaiselta näyttelijältä kyllä. Is it true that Carol Climax was murdered by her husband? First I heard of it. I thought she just retired. I'm trying to find my girlfriend. She's been kidnapped. Kidnapped? Yeah, it was our first day back together after many months. That's too bad. My God, that's depressing. Sori siitä, ei ollut tarkoitus. Ei ollut tarkoitus suututtaa sua. Ehkä tarjolla nyt helvettiin, mun pitää varastaa tuo flaski tosta. No niin. Excuse me. What? I've been looking forward to seeing my girl, but she wanted to rush off to see some professor. I see. And you think she's having an affair with this professor? Look, forget it. It doesn't matter. Mitäs viintä? What's that you're drinking? It's wine. The waiter said it's absinthe. That fool wouldn't know Pernod from cat's piss. Didn't you try to appeal against your dismissal? There was no point. It was my word against that of the chief inspector. And he was a close friend of the director of the museum I was supposed to be patrolling. Onkohan siinä nyt me voidaan ottaa. Nopeata taskuun. Yes. I grabbed the flask and was struck by a powerful smell. Ruokaviinestä paras. A highly potent and illegal alcohol. Vähän tiedätkö, kun vetää pyttipannua ja huuhtoo sellaisen absintilla, niin hitto on hyvä. Hitto on hyvä, kyllä. Excuse me. Onko sillä mitään muuta? What? On sillä vielä, okei. Niin kun mä mietin, että sehän museo, mikä meni ilmeisesti paskaksi, minne sitten ne pahikset ykkösessä ryösti tai murtautui, niin mehän oltiin siellä kanssa. Et onko siinä se tavallaan, että me ehkä aiheutettiin hänen potkut? Which museum was it you were supposed to be patrolling? Jos on se. The Kroon. Joo. It wasn't as if anything important was stolen.
Just a rusty old Niin se tripod, joo, me The vietiin tripod se. had returned a few weeks later. Jep. Eli me aiheutettiin sille gendarmelle potkut. Excuse me. Leave me alone. Sori siitä. It was too hot to sit inside the cafe. No, Now I had another lead. I could either go back to Ubier's house or visit the Glee's gallery. Mä menen Gleesin galleriaan tällä hetkellä. Mennään sinne. Ubier Houseissa ei mun The mielestä Glee's näytä. gallery had style and class, but very few customers. Ei vittu, mä muistan tämänkin. Jonkun englannin opettaja mielestä ranska ei ole kieli, vaan puheenviikko. Mun mielestä ranska ei ole ehkä ihan niin romanttinen, mitä annetaan ymmärtää. Kyllä se on ihan silleen niinku siisti kieli, joo, mutta... Kaveri löi kielen tohon ikkunaan lähti. Mutta se ei ole ehkä ihan niin nätti, mitä sille. Niin. Kuusakat, joo, siis täällä pelataan klassista Broken Sword 2. Me taisteltiin tää toimimaan niin helvetin kauan, niin nythän tää pitää pelata. The Wasteland. Too minimalistic for too much money. I couldn't believe it. The pots were marked at 5,000 francs each. As far as I could tell, the pots were almost identical to the one I'd found in Ubier's house. Ranskan frangia. Looked like a witch and a headless bust. I had seen better. Pots, pots, and more pots. All hugely expensive. Onko mä vaan At sellainen? that price, I wasn't going anywhere near those pots. Okei, onko se tässä sama? I didn't think much of any of these artifacts. Jaa, siellä meni joku. The pots were protected by a glass case. Joo. The Wasteland. Okei, jutellaanpas näin. The girls were in a world of their own. Kelakkaa siis seikkailupeli, missä on introvertti. Hi, girls. Ei uskalla kellekään puhua. Pakko puhua kaikille, mutta ei uskalla. Nää on näitä hihittäjiä. Vitu hihittelijät, lopeta. What's the joke? You, my friend. Miten se sanoo? Okay, fine. Cool. Voinko mitään uudestaan? If I wanted to be laughed at, there was always Nico. Wow! George, hei, älä viiti. Vitu. Pots, and more pots. All Oi että, oi. The glass stopped me from picking up the exhibits. Okei, mä muistan, että tää maiskutteli tätä jotain juomaa, mitä se on. Are you Mr. Glees, the owner? Good God, no. Then I guess that must be him over there, right? Your powers of deductive reasoning astound me. Have you heard of Professor Ubier? Yes, of course. I was at his house earlier. If you're going to drop names, you could at least name one worth dropping. I thought Ubier was a well-respected man. Why, his last book was nothing but pseudo-intellectual claptrap. The demented ramblings of a drug-dependent has-been. Okei. Would you give me your opinion on this pot, sir? Hommat kutsuu, pitää katsoa tää jälkikäteen, vaikuttaa hauska. Tää on oikeesti tää epukka, tää on hito hauska peli ja tsemppiä sinne kuule työpäivään vielä. Very rapouche. Rapouche? Hideous. Voi vaan rikkoa, my pot! What the hell do you think you're doing? My pot! What's the difference between my pot and all those other pots? Yours is broken. Why, you smug, pompous sloth. Sticks and stones, dear boy, sticks and stones. Oh, vittu mikä kusipä. You smashed my pot. Certainly, it was not only worthless, it was ugly and offensive. To you, maybe. Believe me, I was doing you a favor. Ai vittu. What's that you're drinking? I'm not sure, but I have a suspicion it might be urine. Glees can't expect a favorable criticism of his gallery when he serves this muck. Ai vittu. I wasn't going to waste any more breath talking to that pompous blimp. Maybe I could turn the situation to my advantage, and at the same time, get my revenge. No vitun käsittämätön kyllä. Mä oon tähän kohtaan yhden tallennuksen kanssa. Mä en tiedä yhtään
Laita Blösö-galleriassa. Ja hei, mä voin sanoa, koska mä oon ite Blösö kanssa, mä voin sanoa noin. No niin, näin. Please. He looked like an older version of Labano. The same supercilious expression, the same disdain in his eyes, and the same damned ponytail. Jep. Vitu löpinä. I'd like to ask you a few questions, if you don't mind. Certainly, sir. I'd be most happy to oblige. You're English? These days one prefers to think of oneself as European. Sure. Whatever you say. And how precisely may one assist you, sir? I have some questions I'd like to ask about those pots. The Mexican collection? Certainly, sir. Where did you get them from? Mexico, of course. I think sir will find the price extremely reasonable. Hey, I'm not interested in buying them. Oh, I see. Well, in that case, you'll excuse me. Wow, loppukin keskustelu siinä. Do you get many Central American Indians in here? No, sir. This is Paris. Central America is several thousand kilometers southwest of here. Straight across the Atlantic Ocean and turn left. You can't miss it. Well, as it happens, I saw some Central American Indians this very morning. Tourists, sir. Paris is full of them at this time of year. Opasta. Atlantiilia vasempaa. Sieltä löytyy. Have you heard of Professor Ubier? Of course. His name is synonymous with Mayan art. A number of these artifacts were supplied by Ubier himself. Do you believe the story that Ubier murdered his wife? If it was true, who can blame him? She was an opportunist tramp. Well, that's what I heard. Have you seen any of Ubier's wife's films? Only one. Believe me, I was appalled, shocked, disgusted, and repulsed. Well, you sure got your money's worth. Last time I went to the movies, I wasn't even titillated. I suppose you have an import license for these... Vani sulle hei kanssa oikein loistava. But that's not my problem, sir. The professor arranges all the shipping. Oikein loistava perjantai sinne. Tervetuloa seikkailupelin maailmaan. Otan vielä Ubier tosta. Could you tell me which docks Professor Ubier uses to import the artifacts? Good God, no. I can't possibly reveal my commercial secrets. Okei, selvä. I found this news story referring to a total eclipse. Mulla nyt siis jäi tänne automaatio tästä niinku, että mä fascinating. Typin näitä chilipähkinöitä täältä silleen niinku. What I really wanted to ask you about was a black stone. A black stone? Yeah, it's a Mayan artifact, about as big as my hand. No, sir, one doesn't get much call for black stones. If it's Mayan artifacts you're interested in, I have some rather exquisite pots. So did I, until that slob smashed it. There is a gentleman over there who seems to be enjoying your wine. I can't think why. It was very cheap. Credit card machine. It was a machine for reading credit cards. Packing case. It was a sturdy packing case. Päästänkö me sinne Aurolle kanssa oikein hyvää huomenta. Aikaisessa livettämässä. Joo, vähän aikaisempi tänään ja Excuse me, sir. Yritettiin saada Progenswordin tätä toimimaan ja nyt me vihdoin saatiin sen. Oh, so I'm not allowed back here? No, sir. Niin pakkohan tätä vähän pelata, kun saatiin toimia. Kermalle kanssa oikein hyvät huomenet. Oikein hyvät huomenet sinne. Eli me ei päästä sinne, mutta siellä on niin näkin packing case. Eli ilmeisesti pitääkö meidän saada tavallaan se satama selville, mistä nuo Löbinön kamat on tullut tänne. Ei Löbinön kuin Ubierin kamat. Okei, voinko me olla sulla? Tässähän on sellainen pieni juttu. Ja kun se ehkä tavallaan mä oon vähän tylsä tän suhteen, koska mä silleen tiedän. Mä tiedän mitä tässä pitää tehdä, mutta mä en ole varma, niin kuin, että onnistunko mä tekemään sitä. Mutta The glass was half full of wine. Vai onko se half empty? It was the flask of absinthe I'd borrowed from the gendarme. Gendarme. Kato, sinne. Nyt tulee. Eikö tuukin? I splashed a little absinthe into the glass and hoped he wouldn't notice the change of color. Did you put something in my drink? Yeah, I did. Well, what do you think? Well, it's certainly an improvement over Gleese's wine. In fact,
I could grow to like it. Onko mä lisää sinne? Have some. Allow me. Hei! Ja paskaks. Ja paskaks meni. Nyt on The pot had smashed into too many pieces to retrieve. Mä annan sille absintti. Millaista viinalta absintti? Okei, nyt me päästään tänne packing caseen. Pääsee bengomaan. Mä vähän ehkä kyseenalaistin enemmän, jos joku pistäisi mun viiniota kysymään, että jep, joo. There was nothing in the case but styrofoam packing, but pasted on the side was the remains of a label. Label. Sieltä lähtee. Underneath the logo Condor of the Transglobal. were the words Condor Transglobal Mars. The rest of the label was missing. Marsissa, mitä helvettiä? Professor Lubier. Onko täällä mitään muuta? Mä poistun paikalta. Joo, papan ruokaviinistä otettiin vähän absinttia. Ei ollut, tai sit se oli vaan sen verran kovasti viintä nauttinut vähän ennakkoa, että pari gulausta riitti absinttia. Were those pots very valuable? The pots are insured, but not the shelving. You've no idea how much that cost me. Fragments of priceless pots lay shattered on the floor. Go away. Go away. Meitsi lähtee. Hittot on hyviä chilipähkinöitä. Käsittämättömän hyviä chilipähkinöitä. Meillä on se kafe ja meillä on tuo. Mennäänpä kafeen. Katsotaanpa, sanooko se poliisi meille jotain tosta. Tosta jutusta se vieläkin masentelee. Mun kahvikin on tossa pöydällä. Onkohan se vielä juomakelpoista? That was undoubtedly the most disgusting cup of coffee I'd ever tasted in my life. Mitä tässä pelissä niinku pitää tehdä? Tää on tää on siis jatko-osa ensimmäiselle Broken Swordille. Me pelataan tällaisella tyypillä nimeltä George Stoppard, joka ykkösessä saapui Pariisiin, istui kahvilaan. Kahvilaan sisään meni vanha mies. Hetken päästä siihen tuli sellainen pelle, sellaisen haitarin kanssa, anteeksi. Ja hän meni myös sinne kahvilaan, ja sitten yhtäkkiä se pelle juoksi sieltä sen miehen salkun kanssa pois, ja sitten se kahvila räjähti. Ja Georgi oli itse siinä messistilanteessa silleen niinku sivullisena. Ja sitten Georgi rupesi vähän niinku tutkimaan sitä juttua, ja se kävi selville, että se oli templaritarit on mukana siinä, että oltiin vähän niinku temppeliritareiden matkassa. Paljon historiaa, kaikkea sen sellaista. Ja se oli tavallaan, niin kuin, ne taisi olla neontemplareita, mitkä siinä niin kuin uudelleen tavallaan niin kuin rupesi nousemaan heräämään, ja niitä sitten selviteltiin. Ja törmättiin siinä matkalla sitten tällaiseen journalistin nimeltä Nicole Collard, jonka kanssa ilmeisesti siellä myös sitten pieni romanssi syntyi Georgen kanssa. Ja tämä jatko-osa nyt on sitten, kertoo siitä 6 kuukautta ilmeisesti ykkösen tapahtumien jälkeen. Georgin isä oli ilmeisesti sairastunut, tai oliko mahdollisesti ehkä menehtynyt, mä en ole varma. Sen vuoksi Georgi oli muualla, ja 6 kuukauden jälkeen niin hän sitten palaa takaisin Nicolin kanssa tänne Pariisiin. Ja hän oli innoissaan siitä, että hänen tyttöystävänsä kanssa pääsee pitkästä aikaa viettää aikaa, mutta sitten Nicole oli sitä mieltä, että hei, mennään tuollaiselle maijatutkijalle, professor Ubierille. Käydään vähän sille juttelemassa. Ja sitten kun me mentiin sinne, niin Ubieri ei ollut siellä, mutta meidät tyrmättiin ja Nicole kidnappattiin ja niin nyt me yritetään selvittää, että mihin Nicole meni tai mihin se kidnappattiin ja kuka meidät tyrmäsi ja mikä juttu. Se on niinku aika lailla se. Estrella Spicy Chili, hito hyviä pähkinöitä. Mä luotan aina extra chili-pähkinöihin. I had nothing else I wanted to Koska ask the gendarme. sellainen pieni pussi maksaa jotain 2,5 euroa, tuo maksaa 2,5 euroa ja siinä on vittu puoli kiloa. Hei, haluatko sä kattoo stringejä? Excuse me. Leave me alone. Okei. Selvä. Teettekö Veitras jotain? You need anything else? There was nothing I wanted to say to him. Joo, ne on likaisia. Se on vähän sama kuin koomenu tiikerikakku. Se on kans vähän sellainen. It was the label I'd found in the Glee's gallery.
Tarvitaanko me... I could either go back to Ubier's house or visit the Glee's gallery. Kun mun mielestä meidän täytyy... Mä menin kattoon... Voidaanko me tää puhelinta käyttää? There was no one else I wanted to call. Elä viiti. Ei tästä mitään numeroa saada, ei. Joo. I had a choice of destination. No pitääkö me... Ei kai me ei. Mennään nyt käymään siellä galleriassa uudestaan. Ja. Mut joo, siinä aika pitkälti oli tää pelin silleen niinku premissi, mikä tässä on juttuna. Ja ilmeisesti sieltä on nyt tiisattu tollaista auringon pimennystä ja sit siinä alkuintrossa oli vähän tollaista Maija-henkeä ja ihmisuhrausta ja jonkun ehkä mahdollisesti pahan ylösnousemusta ja kaikkea sen sellaista. Niin. Ne on ehkä vähän niinku ne sellaiset teemat tässä It was a pelissä. machine for reading credit cards. Se, että mistä rikkonainen miekka tulee, niin sitä mä en tiedä. Sitä mä en tiedä. 3:ssahan itse asiassa jopa on miekka. Siinä jopa on niinku miekka. The packing case contained nothing but styrofoam chip. Joo. It was a sturdy packing. I had no possible. It was a machine for reading. Joo. Joo. Selvä. Display case. Se on vaan man. Joku myötä olla manilla. I wasn't going to waste my breath. Joo, lepposta meininkiä. Vähän ihmisuhrauksia ja... Onko mä näyttää tätä tällä? Go away! Ei sit. Mä en myy tällainen tytölle. Ja siis tää on hito hyvä peli kyllä. If I wanted to be laughed at, there was always Nico. Ja jos kiinnostaa, niin youtube.com kautta merkurvods, eli merkurvodit, niin sieltä löytyy pelailu tästä ykkösestä. Niin. Tää on kuitenkin sellaista aika hyvää tai tärkeää tarkkaa jatkoa sillä. Osaako nää sanoa tästä mitään? If I wanted to be laughed... Ei, oikein. Eli täällä nyt ei ilmeisesti ole mitään sitten enää. Eli se on sitten tässä kahvilassako. Mutta kun se ei enää halua puhua mulle. Tuo ei enää halua puhua mulle. Ja tää on silleen tosiaan kiva, että jos on ykkösen pelannut, niin esimerkiksi tää kahvila on täysin sama tässä kakkosessa, mitä se on ykkösessä. Ja tää tyyppi oli kans ykkösessä. The ex-gendarme showed no effects from the wine he was pouring down his throat. Se on kokenut. Enkä mä voi tätä näyttää sille tällä. Excuse me. What? He wouldn't have wanted that. Okei. Okay. Onko sillä nyt mitään... Excuse me. What? I had nothing else. No voi persen nyt. Säkään et varmaan osaa sanoa tosta mitään sillä, että hei. Kun me siis tässä ideana nyt on ilmeisesti se, että meidän täytyisi vähän niinku päästä sinne. You need anything else? The waiter wouldn't have been... Ei, okei. Okay. That's all. Thank you. Et mistä se professori Ubier on saanut ne ne kaikki pots. Sewer cover. I had no desire to go down into the sewers. Eipä. I had no desire... Siinä mentiin ykkösessä. It was the letter to Nico from that creep. Sickening. It was the newspaper clipping referring to the imminent eclipse. Wrapped inside it was another small piece of paper. Noni? It was a bank statement for Ubier's account from an automatic telling machine. The last 5 withdrawals were for large amounts, and all made in Marseille. It was beginning to make sense. Ubier had organized Nico's abduction. Ubier withdrew money from Marseille. Ubier was connected with Transglobal, who shipped their goods from a warehouse in Marseille. That's how the torn Transglobal label had once read. Marseille, not Mars. It wasn't much of a lead, but it was all I had. Joo, ei I ollut set off Marsissa. immediately to catch the evening train. Evening train. Ja kato, näin ja päästi eteenpäin. Let's go. Let's go. Joo, Ubier tuli muutaman kerran kyllä. Hitto, on kyllä kova.
No, tähän It was talon. almost dawn when I arrived in Marseille. I traced Condor Transglobal to a desolate dockside. Siihen koti tallennus laitan tohon, että satamassa. Fence. A chain link fence barred the entrance to the docks. Mikä on Broken Sword 2 speedrun ennätys? Mietin, voidaanko sitten ruveta speedrunnaamaan tätä? Voi vaan lähteä kiipeämään. What's the big idea? I don't know. The dog went berserk for no apparent reason. He's trained to do that. The idea is to deter any would-be intruder. Oh, I get it. Okay, I'm sorry. That's okay. Just remember, he's a trained attack dog. A killer. Okei. Täällä on varovainen. Täällä on varovainen sen kanssa. Siinä on padlock. The gates were fastened with a heavy-duty padlock. Joo. Dog. It was a mean-looking guard dog. Ooh, yeah. Here, boy. Voi vaan tiputtaa mereen sinne asioihin. Watchmen. Kaveri siellä. Pörppii menemään. The watchman was big and bulgy, like a sack of potatoes. His flushed Merkkari muuten face hyväksyttiin wore a etunimeksi sleepy, 2023. amiable Hei, hiton expression. Potentiaalinen tilanne kyllä. Tulevaisuutta ajatellen. Hi there. Hey, how long you been watching me? Well, I wasn't watching. You were looking. Oh, well, yeah, but I wasn't watching. Niin. What'd you want? Se on eri You asia. know what time it is? No, I don't wear a watch. As my dad used to say, I'm not into time, man. Well, it's too early. Vitun George, lopet. Käsittävä. Ja totta kai me näytetään stringit ensimmäisenä. I have these very exotic panties. Take them away, you pervert. Se ei tykännyt niistä. Nyt se on nyt alta pois. Se on alta pois nyt. What time is it anyhow? The big hand's on the floor. Why aren't you in bed? I can explain everything. Never mind, I ain't that interested. Iso käsi on 4. Eihän se kerro mitään, missä pieni käsi on. What time do you open the gates? 7. Do you mind if I hang out here till the docks open? Please yourself, but you'll have a long wait. It's Sunday, and tomorrow is the start of the national holiday. Everything is closed for a month. Aha, Oh, wouldn't you just know it? aha. Does that dog belong to you? Nah, he comes with the job. I just feed him every now and then. More then than now, I'd say. Ne on Nicole, eli siis meidän tyttöystävästä rinki. Koska siis siinä kun Nicole kidnappattiin siinä pelin alussa ja me oltiin jumissa siellä, niin sillä tippu laukku. Ja siinä me tehtiin vähän se sellainen, ei mielellään tehdä niin, mutta se tilanne oli se, että me tarvittiin kaikki tieto, niin me tutkittiin hänen laukkuunsa. Älkää tutkiko toisten kumppanin käsilaukkuu tai mitään. Ja siellä oli sitten kirje, se oli tää kirje, mikä oli André Lebinööliltä, joka on kovasti ihastunut Nicoleen. Oli jo 1. Ja hänen lähettämät stringipöksyt myös sitten. Sellaisena, ilmeisesti oli kuin elegant lingerie. Mitä se yritti Nicolelle niitä lähettää, mutta ne oli sillä käsilaukussa. Nyt ne on meillä ja me näytetään niitä kaikille. What's the dog's name? 20. It's unusual for a dog. It's his registration number. Security dog number 20. Okei. Does number 20 have rabies? Nah, just a bad attitude. Like I said, he's a trained attack dog. They took him when he was Joo, a siis puppy joo, totta kai and niinku messed with his tilanteen head mukaan, to mutta make him the way he is. ihan niinku tässäkin tilanteessa, että jos on kidnappattu ja huumattu, niin silloin se on ihan fine tutkia, että jos sieltä saa jotain lisätietoa tilanteesta, mutta tälleen perusarjessa ehkä niin on ihan hyvä jättää laukut ja yksityisjutut tutkimatta. Ever heard of Condor Transglobal?
Sure. They have a Joo, pitkä warehouse kansallinen here. vapaapäivä, kuukauden Well, could kestä. I take a look? Not until after the holidays. Come back in a month. Se nyt ei ihan onnistu. I have to make a delivery to Condor Transglobal. Where's No, your onks sulle rib? kanssa oikein loistava? About half a mile down the road. And you walked here? Jeez, are you some kind of nut? Nah, it was easy. I just put one foot in front of the other. Are you gonna let me make my delivery? Not without the paperwork. You get the papers, you make your delivery, and I get a fat backhander. I was getting nowhere with the story about being a trucker. Selvä. Do you know what kind of business Condor's involved in? I'll pay to God's Joo, game. kuukauden vapaapäivä That maistuu hyvältä kyllä. business is none of mine. Parempi jäärikköä kuin näyttää stringejä, se on totta. I'm looking for a young woman. At the docks? What kind of woman you have in mind? You don't understand. It's my girlfriend I'm trying to find. Well, I ain't seen her, and you should tell her. The docks ain't no place for a young lady. They're dirty and they're dangerous. Se on kyllä totta, se on kyllä totta. I'm certain my girlfriend was brought here when she was abducted. What? Your girl was kidnapped? Yeah. Struck down by an Indian with a poisoned dart. A poison dart, huh? I could tell he didn't believe me. Hei, jos mä näytän sen poison dartin sille. Joo, tää on kakkonen kyllä. This is the dart that the Indian shot at my girlfriend. Sheesh, that's pretty weird, but I don't see why you'd expect to find her here. Have you ever heard of Professor Ubier? Me? None of my friends are professors or anything like that. Sen mä kyllä uskon. What's cooking? Beans. You know a man can live on nothing but beans. Siis todennäköisesti huomenna me tullaan tekemään. Huomenna me tullaan tekemään todennäköisesti sellainen mega-aamiainen. Just sellainen hotelliaamiainen. Mä haluan papuja. Mä en ole pitkään aikaa syönyt papuja. Mä haluan aamuksi papuja. Ja mä ehkä jopa ostan pekonia. Mä en ole pekoniakaan syönyt varmaan 2 vuoteen. Don't you ever get tired of eating beans? Sure I do. What do you take me for? And what's the alternative? Peas. I can't eat them too often though. They play hell with my digestion. On kovat vaihtoehdot. Have you ever considered changing your diet? What's wrong with beans and beer? You need me to tell you? You're pumping out enough methane here to fill a dirigible. Take a look at this letter. That's sick. Did you write it? Oh, no. No, it's a letter from my girlfriend's admirer. Eikä se kidnappasi. If I was you, I'd smack him in the mouth. Well, that's not my style, but thanks for the advice. Hyvä. Selvä. I gotta go now, but I'll be back. Can't wait. En mä ole lihansyöjä, en mä ole sekasyöjä. Pääsääntöisesti kasvissyöjä, mutta kuitenkin koen olevani sekasyöjä. Mutta ihan tuolla tiedätkö pitkästä aikaa, niin why not? Why not? Päästään tänne alas. Steps, mennään käymään. Tonnikalla pasteja, ehkä mäkin tahtona. Samaa sekaisin vaan kuule. Onpa likasta täällä. Likasta ja sotkusta. Mutta sitä mätitä, kun tonnikalla pasteja, sitä täytyy kyllä löytää. Mä lupaan hakea sitä jossain vaiheessa. En mä ihan yllä siinä. The bottle was just out of reach. Just out of Nothing was reach. gonna get me into that water if I could help it. Se on kyllä totta. Bobbing up and down in the oily water was the watchman's discarded beer bottle. Puttelijan kanssa aika vittu George. Tää on kyllä sellainen vittu trolli. Tulee yhtäkkiä kaverin lattialuukusta. Excuse me? Huh? Who's there? Ja ei oo hyvä. Ei oo hyvä tämä ollenkaan. Ei oo tämä hyvä ollenkaan. Oi luoi. On se vaan videopelien videopeli. Mennäänpäs käymään täällä ylhäällä, koska täällä jotain juttuja. Lohipaste, sekin voi olla aika kovaa. Kyllä siis se voi olla aika hitosti kovaa. En tiedä. Täällä ei oo mitään missään.
Tossahan on tuo... The chimney was a metal pipe with a conical Mäkin hat pieräsin, jos without luulen, to että stop huoneessa the on wind haamu. Se on getting in. paras. Paras mitä se on? The chimney was a metal pipe which disappeared into the wall. On top of the pipe rested a cone. Rested a cone. Sehän kone on varmasti superkuuma, joten käytetään jälleen pikkuhousuja. Ei sit. Ouch! That's hot. The panties would not have been thick enough to shield this level of heat. Okei, selvä. Selvä. Mitä meiltä löytyy? Meiltä löytyy nuo. Voinko mä heittää myrkkynuolella koira? Without a way of firing the dart, I would never have been able to propel it fast enough to puncture the mutt's hide. Enkä mä tiedä, olisiko se muutenkaan hirveän freessiä. Hirveän freessiä heittää koiraa myrkkynuolella. Tai ampua sitä myrkkynuolella. Joo, ei koira, ei me ruveta, ei koiraa. Breaking steel padlocks with my bare hands was a feat I'd never mastered. Ainoa heikkous, mitä löytyy. Näemme takas tähän ikkunalle. Oh, it doesn't matter. Ai sit. Rontille kanssa ei oikein loistava. Mutta sit se melkein täytyy olla täällä alhaalla. Tässä on taas se, että mä tiedän, tai muistan mitä tää pitää tehdä, mutta mä en muista miten se tehdään. Hei, katso, siinähän on joku huuk, hei. Kun on tonne S-koukku ja The povari. stick had a hook on one end. I figured it was a boat hook. For hooking boats. Se on mahtava näissä seikkailupeleissä. Aina shortsin taskut tai povari tai mikä tahansa, niin aina menee helvetistä tavaraa sinne. Niin me saadaan tolla tuo. Eikö saadakin? Ja tää on mahtava aina tää voiton musiikki. I just knew that boat hook would be useful for something. As for the bottle, even if I couldn't find a use for it, I'd cleaned up the dock a little. Jep. Hyvää duunia, kato. It was the beer bottle that slob of a watchman had dumped in the sea, now half full of filthy dock water. The label read, Surge, the beer that clears your head. Eikä me nyt tolla saada sitten... Me saadaan viilennettyä sitä savupiippua. Kun se on kuitenkin puoleksi täynnä vettä. Niin me viilennetään se savupiippu. The bottle was half filled with water. Maybe it would cool the cone down enough to touch it. Ja sitten otetaan... Kato näin. Now I could see into the pipe which formed the chimney. Mitä me siinä? It was the metal cone I'd taken from the chimney of the watchman's hut. Kun mä muistelisin ehkä... Eihän me niitä stringejä sinne laiteta. Ei. Katsotaan. Mä muistelisin, että tää on taas tällaista niin. Muistelemista koko ajan, mutta... Stringit piippuu. Sitä mä mietin itekin, että me saatais tavallaan niinku... Kun idea on se, että me saadaan täältä asioita. Idea on se, että me saadaan täältä asioita. Tekeekö tämän saman pierujutun tästä? Hello? Se on joka kerta. Se on joka kerta sama. Taas on arimmat kyllä entistä arempia. Katsotaanpa. Coal Scuttle. I couldn't reach the door without climbing into the room. Joo. Ja siellä. Spike. I couldn't reach the documents. Impaled on a spike were a number of documents.
It was the door which led to the docks on the other side of the fence. Torjuista It was a tapapuolta. large bucket filled with coal. It was an old iron stove which heated the hut and the watchman's dinner. Something was bubbling in the watchman's saucepan. Saucepan. It was a packet with a picture of a boxer dog on the front. It was an old blackened kettle. It was a filthy, stained coffee mug. Tämä kohta oli demossa myös. Mä muistaisin, tai siis niin. It was the only Mulla on taas source se of niinku light in the flashbackkejä siitä, että mitä tässä tavallaan niinku tapahtuu, mutta se, että miten siihen pääsee siihen tilanteeseen. Siinä on koutti. A shabby old overcoat hung from a peg near the door. Eihän siinäkään varmaan mitään sellaista. Pitäkö tää koukkuu käyttää johonkin? No. Okei, ei sit. At least I tried. It was the night watchman. It was the thing. Koska mä en tiedä, haluanko mä spoilata. Tää on myös vähän hankalaa tällainen. Mä en tiedä, haluanko mä spoilata. Mutta kun me saadaan tällä tää. My arms weren't long enough to reach the platform. Mutta me It was a tarvitaan... platform which could be raised or lowered. I couldn't figure out what it was for. Maybe it was part of a structure which no longer existed. Mutta meidän täytyy... No, en sano mitään vielä. Siisti. Mä en kyllä luottais kävellä tosta mekanismista olla. En luottais ollenkaan. Täällä vedessä ei oo enää mitään muuta. Voidaanko laittaa se pullo siihen piippuun? Että se pullo itsessään niinku blokkaa sen savupiipun. Mitä mieltä olet siitä? Kato! The bottle had blocked the chimney, and the hut was filling up with smoke. Vittu mikä trolli tää on kyllä. George on kyllä sellainen trolli, että alta pois. Pakko kiusata aina kaikkia. Ja otapa hiiltä, jos tarvitset. Someone had once told me a piece of coal brought you luck. Pitäisikö itekin ruveta kantaa hiiltä mukana? Who was I to argue with irrational superstition? Baked beans in ketchup. Kova. Jota biscuits. The packet was full of dog biscuits. Onko täällä mitään muuta? That mug was a health risk. I decided to leave it where it was. Pääsikö me tuohon coattiin seikaan nyt? I wouldn't have considered wearing it if it had been the last coat on Earth. No ei se nyt niin huono. Box. The box contained nothing but blank forms. Se on siellä oven takana justiin se niin. Älä koskes. Yow! Stove equals heat. Heat equals burn. Burn equals excruciating pain. Näin se vaan menee. Siinä me trollataan tää tilanne kanssa. What the hell do you think you're doing? Get the hell out of here. Okay. Just hold on to that dog. Ei sitä tullutkaan mitään sen ihmeempää, mutta musta tuntuu, että meillä on varmaan kaikki ehkä täällä sellaista, mitä me niinku tarvitaan. Mitä me tarvitaan. Door slamming. Ja. It was the box of biscuits I'd taken from the watchman's hut. Gourmet dog. The snack your dog would bake himself. Sure, as if I'd let a stupid dog loose in the kitchen. There was a cute picture of a boxer dog wearing oven mittens. Eikö se syö niitä? Mä muistan, että jossain vaiheessa se voi syödä itse myös. Sit kato. Hey, 20. Come and get it, boy.
I felt a slight twinge of conscience as I prepared to give the dog a dunking. It soon passed. Come on, Georgie. Yes! Kuoli saatana. Ei, on se kunnossa. On se kunnossa. As I'd expected, the dog could swim like a... well, like a dog. Hyvin uitu, ei mitään hätää. Se molskii menemään. Voi vaan kiusaa Dokko. Se oli pakko kiusaa. Se melkein söi meidät, niin meidän täytyy vähän päästä elämässä eteenpäin. Ja sitähän me voidaan mennä tästä vaan. Mä en tiedä, miten se savupiippu yhtäkkiä taas toimii, mutta se toimii. Ehkä se kävi ottaa sen pullon pois, en tiedä. Hyvä George. Sitten kuulkaas. Me joudutaan ottaa tallennus, koska nyt pienenä spoilerina tulee ensimmäinen kohtaus, missä voi kuolla. Otan tuohon satamassa tallennuksen edellä. Tässä voi kuolla. Haluatko nähdä, kun se kuolee? Kyllä me näytetään. That door seemed to be the only way into the warehouse. Povari sun mielestä mieleen Mission Impossible 3, mitä heti alussa sullotaan Atrain housuihin. Tähän voi hyvin mennä siinä. Remastereista kuolema poistettu. Sitä mä en tiedä, me pelataan alkuperäistä. Vaikka se lukee kyllä, että se on otsikko, mutta tää on kyllä alkuperäinen. The din must have drowned out the sound of my knocking. There was a little grill set into the door. The grill opened from the inside. Eikö se mä kuule? Monkey Island 3. Mä rupesin miettimään, että Mission Impossible 3. Siis mikä hukuttaa meidän äänen? Joku hukuttaa meidän äänen täällä. The clamp was held in a mechanism which forced its jaws open. Haluatko pyllyä sen? No ei. En sanonut noin kyllä ollenkaan. En sanonut ollenkaan noin. Ei hitto, mä en voi lopettaa näitä chilipähkinöiden syömistä. Ne on älyttömän hyviä. It read Condor Transglobal. I'd come to the right place. Now all I had to do was get inside. Onko mulla mitään... Maybe there was a way in up there. The window wasn't fully shut. Okay. Niinku siellä on meteliä, joo, totta. Hello! Vittu Georgie. Tunkee nokkansa vaan sinne. It was the creep who'd kidnapped Nico, and I had a score to settle. Onko mä huutaa sen? I wouldn't have been heard over the din of the fan. Siellä on toinen tyyppi. The guy was partly hidden behind a stack of crates. I wouldn't have been heard over the din of the fan. It was a powerful fan. Se ei vaikuta hirveän powerful. Kattokaa, mä löysin tämän kepin. Kiitos Tikku, olit meille isoksi avuksi. That did the trick. The fan clunked and shorted out as its blades were mashed by the boat hook. Hey, you make any more noise, I break your arms. That bully needed to be taught a lesson. Garzak's already mad because we didn't get the stone. You give me any trouble, I'll tell him it was all your fault. Karzak? That must be his boss. Voi karsakki. Voinko mä nyt huutaa sille? I decided there was a better way to attract their attention. Lähdetään pois. Nyt mä otan tähän kohti tallennus. Koska tässä voidaan kuolla.
Tässä pelissä taitaa olla mun mielestä 2 kohtaa. Ykkösessäkin oli pari kohtaa, missä voi kuolla, mikä tulee sitten game over. Game over, tässä on myös mun mielestä pari kohtaa. Tää on toinen niistä. Anteeksi, toinen niistä. Okei, nyt te saatte nähdä, kun se kuolee. Who is it? Onko se ei tunnistais mua? Mä oon pizza. Pizza delivery? I didn't order pizza. No? This is the Condor Transglobal Shipping Company, isn't it? I don't like pizza. Mikä? Oh, come on. Everyone likes pizza. Jep. Maybe he was allergic to mozzarella. Uudestaan. Hey, What now? Mä oon pizza. look. This pizza's been paid for. You might as well take it. I told you, I don't like pizza. Not even with extra olives? I hate them. Olives are the devil's butt nuggets. Mitä oli? Mitä oli? Haloo? Oon ruvennut vähän tykkää oliveista. Mä ennen oli samaa mieltä on buttnuggetteja. If you know what's good for you, you'll open this door. What if I don't? I'll kick your head in. Oho! I'll come out, you creep. Georgilla on oma hyvänen smug-ilme päällä. Smug-ilme päällä. Noniin, vedetään turpeesta. Se olikin vähän kookkaampi tyyppi. Mä en tiedä, voidaanko vedetään sitä turpeen. Oh fuck. Ah! Ei, George! Miten kävi näin? Miten kävi näin? Georgie! Ampu vaan sitä pyssyllä yhtäkkiä. Mä ajattelin, että me niinku tapellaan nyrkein, ehkä potkuin ja ehkä hampain. Mutta se otti aseen ja ampu. Mut joo, vähän epämukava tilanne. Epämukava tilanne. Nyt hoidetaan tää silleen niin kuin se pitää hoitaa. Hoidetaan niin kuin se pitää hoitaa. Lopeta chilipähkinöiden syöminen. Okei. Okay. Mä kerron sille, että mä oon George Stobart. Who is it? Ihan omana itsenään me on tässä näin. My name is Stobart. George Stobart. What do you want? Hämähäkkö. I want to return your spider. I pulled its legs off, which is exactly what I'm gonna do to you. I got the feeling he wasn't too pleased to see me. Hyvä, kova ja karku. Ja karku. Vitu Georgie. On se kyllä sellainen trolli, että alta pois. Sit hei. Vähän joutuu juoksemaan. On. What the fuck was that? Sitten klämpsit uudestaan. Haha! Victory! On se kova. On se kova! Kuoli saatana. Sitten lähdetään äkkiä pelastamaan tilanne. Äkkiä pelastaan tilanne. Muistaakseni, siis juoksiko tää jostain? Jos sä silleen tuplaklikkaat, niin tää ehkä saattaa juosta, mä en oo varma. Katsotaan. No ei kyllä. Ei kyllä. There was a small drawer in the desk. Knowing my luck, it was bound to be locked. Koitetaan. Ei ollut. The only interesting thing I found was a small brass key. Brass key. Pöydällä mitään ei. Notice board. There was a notice board beside the desk with an assortment of paperwork on it. Remasterit pelattu pari vuotta sitten ja täysin vasta jälkikäteen, että pakotettu easy mode. Joo, siis mekin tässä, kun me tosiaan, mistä asti Jankkali on ollut messissä, mutta me tosiaan niin tapeltiin aika kovaa noitten. Mä muistan se, että jos Kokista esimerkiksi osti nuo remasterit, niin tulee alkuperäiset mukana. Ja sama oli Steamissa. Ja mä oon Steamista nää joskus ostanut, ja mä oon Kokista nää joskus ostanut.
Ja Steam-versio lähti ScumVM:llä käyntiin, niin kuin tapoihin kuuluu, se alkuperäinen, mikä oli sen erikseen ladattava DLC tavallaan, tai se oli niin kuin DLCnä laitettu sinne. Ja se pelitti hyvin, mutta sitä ei saatu oikein opsilla nauhoittua mitenkään. Siinä mä rupesin tappelemaan, että eikö kokissa pitänyt tulla alkuperäiset, ja sitten sieltä löytyi löysin, koska mä en osaa käyttää kokkalaksia hirveän hyvin, mä en ole käyttänyt sitä muuta kuin vampiran launchaamiseen. Niin sieltä sitten löytyi ladata myös se alkuperäinen, ja se jopa saatiin ScumVM:llä toimimaan, tai OBS tunnisti sen. Ne remakeithän on siis tosi hyviä lähteä pelaamaan sellaisenaan, mutta kun mä en tykkää niistä lisätyistä potreteista ja tavallaan niistä puhekuplista, koska mä tykkään tästä grafiikasta tosi paljon. Mun mielestä on älyttömän hyvän näköisiä videopelejä. Niin sit jotenkin ehkä vähän harmittaa se, että niihin on lisätty ne sellaiset modernit ikkunat, missä naamataan niin kuin joku puhuu. Ja ilmeisesti niissä taisi ainakin ykkösessä on jotain lisättyä kontekstiakin mun mielestä. It was a delivery note from Condor Transglobal, and the address was Caramonte City. Caramonte City! Caramante! Mä muistan, että joku huutaa tässä noin. Koska ykkösessähän ainakin mun mielestä, mä joskus mobiililla pelasin sitä remakea tai remasterointia, niin siinä heti alkuun tulee joku täysin uusi segmentti, missä pelaat Nicolilla, mitä ei koskaan ole ollut. Joo, se taisi olla ykkösessä nimenomaan. Niin mä en tiedä. Onhan se silleen toki kiva, että tulee uutta, mutta en mä tiedä. Mä jotenkin nämä originaalit kyllä. It was locked. God damn it. Ei hätää, meillä on brass key. It was a small brass key. The little brass key didn't fit the lock. Fuck. I'd need a crowbar or a stick of dynamite to open that cabinet, but I wasn't here to check out the filing system. Selvä. Eikä tällä jossain boksissa, siellä se tyyppi oli tää. All the crates were firmly sealed. Ei sillä tavalla varmasti aika on hirveän. Totta kai ehkä tietyt jutut, niinku, esimerkiksi niinku intiaani tänä päivänä on vähän sellainen sana, mitä ei välttämättä, että alkuperäiskansasta puhutaan kuitenkin. Hei! Whoa! Don't shoot! The little guy had a blowpipe. That confirmed my suspicions about what had happened to Nico. I waited for him to shoot me, but it didn't happen. Instead, he seemed to want to tell me something. What? What do you want? He seemed excited, almost desperate. What did he want so bad? Ehkä se koiran keksee. Mut sit niinku nämä puzzlet mun mielestä, ja story edelleen niinku on helvetin hyvä. Puzzlet on jopa sellaisia semiloogisia. Monesti aina seikkailupeleissä on vähän sellaista niin mä annan sille nuo stringit. Hi. I'm not going to hurt you. Take a look at it. Is that where you're Caramonte! from? Caramonte City? Caramonte! Okay. I didn't think he'd be interested. Ai mun stringeistä. What have you done with my girlfriend? Huh? I am not leaving without her. Where is she? He didn't appear to understand me. Hyvä kovistele sitä. Tell me what you've done with Nico, and I'll share these biscuits with you. I knew it sounded lame, trying to bargain with a box of doggy snacks. Besides, how was he to know how yummy they tasted? Se on totta. Do you know what this is? Peitu. Lotseka peitu. Hinjakotlago inomutu. Joo. This was the dart you used to knock out my girlfriend. If she's come to any harm, I will count you personally responsible. Lotseka peitu fnor. Kuulostaa kaistulta. What does this key unlock? Huh? Ui, se on sidottu sinnekaan. Mitä hittoa? Siellä on joku jalkakahleet. Se menee siihen. Niin, siellä on tällaista, onpa käsittämätön. You're manacled. Who did this? That big thug? I'm gonna set you free, okay? Olipa käsittämätön. Onneksi se lensi sinne ja kuoli pois. Ei se varmaan kuoli. Noita voi käyttää joskus myöhemmin. Hey, come back here. Myöhemmin sitten. Nikon kanssa. Joo. No niin, taas. Ei käytetä niitä oikeesti. Caramonte. The little guy had gone to ground amongst the stack of crates. Mutta ehdottomasti mä en ole hirveän paljon elämässäni seikkailupelejä tai tällaisia point and clickkejä pelannut. Joitain Monkey Islandeja ja
Syberiaa ja varmasti jotain vielä, mutta siis Broken Swordit on mulle, ne on kyllä siis, mä oon tykännyt aina näistä hahmoista, näistä storeista ja siis kun vaikka näissä on sellaista yliluonnollisuutta, totta kai, mutta siitä huolimatta ne jotenkin It was the button to call the elevator. Jotenkin tykkää, että ne on tavallaan sellaisia aika maanläheisiä kuitenkin. Ei olla missään älyttömässä fantasiamaailmassa ja ei ole mitään sellaisia niin kuin fantasiajuttuja. Tokihan vähän poikkeuksia on. 3 esimerkiksi menee vähän villiksi välillä muistaakseni ehkä 4. Tokihan tässäkin on näitä tiettyjä asioita mutta siitä huolimatta niin nämä on yllättävän sellaisia niin kuin... Just in time. Interrupting the beam of light kept the doors from closing and stopped anyone from using the elevator. But what now? Kova. Hey, great. The crate bore the familiar logo of Condor Transglobal, but no clues to its contents. Ja siinä. Georgie! There. That would keep the doors from closing. Okei. Siinä on selkeä salaovi. Näyttää vähän siltä. Meidän täytyy... En mä tiedä, tarviiko vielä. Mä sitä ehkä tarvii. A sturdy beam was jammed across the doors. These doors were not going to open. Not going to open. It's in a statue. The statue looked as if it was Central or South American in origin. Muista, että täällä on... Siis meidän täytyy vaan... Tää taitaa olla ihan rehellinen, tiedätkö, niinku pixel-huntti. Mä oon aika varma siitä, että jossain tässä pitäisi olla joku overreijat tai sellaiset. The statue looked way too heavy for me to move. 6. Sitä en tiedä ollenkaan. Se 5 multa löytyy kaikki, mä haluan kaikki pelata. Mä oon nyt pelannut 1, sen mä pelasin ekaa kertaa vasta tästä yli viime vuonna. I was wrestling with the small crate when I noticed the label on its side. Danger, live contents do not drop. Oho. The crate was labeled Danger, live Tän 2 mä oon contents pelannut do lukemattomia not kertoja drop. lapsena There were small läpi. holes in the top and 3 mä oon sides, pelannut kerran, and 4 mä oon scratchy pelannut noises kerran, coming 5 mä en oo from pelannut inside. ollenkaan. Niin se, että mä halusin pelata 5, niin mä vähän tälleen niinku ajattelin, että no vittu, pelataan nämä kaikki nyt sitten järjestyksessä. En oo 6 kuullut kyllä, mutta mielellään. Siinä syttyi valot. Nothing happened. That was probably because the elevator was already on this floor. Sepä. Ja nyt siellä näkyy scratch marks, kun siinä syttyi valot. Faint mark on the wooden floor. Mitä? Mennään kattoo. Ja mukavaahan on se, että onko tää Ron Saxton, kun tää taisi olla tää ääninäyttely, jos mä oikein muistan. Niin se on näissä kaikissa Broken Swordeissa. There was an arc-shaped scratch on the floor, as if a door had been opened in the nearby wall. Kato, door. There didn't appear to be any difference in the paneling of this part of the wall. Eikö mä vaan tökätä sitä? My fingers traced the outline of a secret door in the wall. Hey! Then I found a small round stud, which was set flush to the surrounding wooden paneling. Kun näissä mun mielestä on kuitenkin sellaista niin jännitystä ja kivaa seikkailua ja hyvää huumoria ja se on tosi. Siis esimerkiksi just niin kuin Monkey Islandissa on mun mielestä kans hauskoja juttuja, se on niin kuin tosi jees, ei siinä mitään. Mutta se ehkä menee välillä vähän tavallaan liika sellaiseksi niinku vitsin läpsyttelyksi itellä. Et se ehkä... Nico! Au! Mä otan patsaan kosta eka. It was a grotesque little statue of a figure carrying a shield and a spear. Mä otan sen. Se on mun fetish. Ja povari. Will you look at this? It was a small statue of a kneeling figure in an ornate headdress. The head was hideous, with huge staring eyes set in a decomposing face. Hey, somebody's marketing Labano dolls.
Nikolle saattaisi olla varmaan jotain sanottavaa tähän tilanteeseen. Hold still. This might hurt a little. Ow! Think yourself lucky you don't have a mustache. About time. You could at least have helped me before grabbing everything you could find. Not so loud. They hear you. Tuo taitaa olla mun mielestä uniikki. Tai ei nyt uniikki, mutta siis sellainen, niin kuin, että jos sä pelastat ekan, niin se ei sano noin, mutta sit jos sä... Where's Pablo, the big guy? Out cold. Too much wine doesn't agree with him. Are you okay? Of course I'm not okay. Untie me this instant. Kiitoksena kiukuttelee. Mut joo, meidän olisi pitänyt, jos me oltais eka juteltu hänelle, niin se ei olisi ehkä sanonut. Mulla on vähän sellainen fiilis, että ei olisi sanonut me otettiin toitun patsas tosta ekana, niin... Tuo patsas ekana, niin se saattaa ehkä vähän tuohtua siitä. There. How are you feeling? Oh, thanks, George. How on earth did you find me? I knew Ubier had been in Marseille. But never mind about me. How about you tell me exactly what's going on, starting with that Mayan stone? I picked it up from one of Karzak's men in Paris. I was expecting a consignment of narcotics. Drugs? Yes. The proof I needed to expose Karzak's smuggling operation. I'd set it up to act as his courier, and once I had the proof, I planned to go straight to Inspector Mou. But Inspector instead of Mou. the dope I'd expected, Eikö se ollut ykkösessä kanssa Mou? they sent me that stone instead. And to find out more, I called Professor Oublier, who invited me to his mansion. At least, I thought it was Oublier. I don't get it. If Karzak's business is drugs, why is he so desperate to get his hands on that stone? Maybe it has some significance to the local people in Central America. It could be Karzak's means of getting them to work for him. Anyway, we've got to get out of here. Nico, wait! Wait! Täällä vissiin mitään muuta. Mitään muuta ei tainnut olla täällä. We can't use the elevator. If that thug Pablo's recovered, he'll be waiting for us. We've got to do something. Where does that door lead to? I'm not sure. Okei. Okay. Ihan ensiksi. Tää on vähän tämmönen walkthrough tosiaan. Anteeksi kaikille, tää on vähän tämmönen walkthrough. Photoelectric cell. Me lyödään tää teippisin. Älä Niko tuu siihen. Älä tuu siihen eteen. Se on näyttämätön ilme ehkä. Aika sellainen. Tai sit se voi olla vaan tää. The tape would prevent those doors from closing and stop the Indian from being able to call the elevator. Saattaa tää, kun itellä on laajakuvassa, niin saattaa olla vähän toisen näköinen ehkä, en tiedä. Siis me voidaan tää kreitti nostaa tohon. Sehän painoi ihan saatanasti, niin siellä on jotain elävää siellä sisällä, mä en tiedä mitä siellä on. Ja sit me tehdään se kaikista tärkein tässä vaiheessa. Me näytetään Nikolle sen pikkuhousut. Katoppa nää. What was it you wanted to talk about? I found these in your bag. Oh, they were a gift. I know. I read the note. God knows what was going through Andre's mind. I think that's quite plain enough. Voi Andre löbinää. Voinko mitä olla Andreelle? Ei. Mä näytän käsirautoja. Look, the little guy downstairs was chained up with these. That must have been Pablo's doing. I don't blame him though. That little guy is dangerous. You're still sore about that poison dart? Of course I'm sore. Ihan hyväksyttävää kyllä. Have you any idea who this little statue is supposed to be? I'm not very well acquainted. Takas taskuun kuitenkin, niitä saattaa käyttää myöhemmin vielä. But whatever his name, he sure is ugly. Do you recognize this? Is that the dart which knocked me out? That's right. I kept it as a souvenir. Good George. Did that Indian guy mistreat you? If you forget about the abduction, verbal threats, and bondage, no. Well, what about the little guy? I don't think he knows where he is or what he's doing here. The big guy, Pablo, he brought Titipoco from the jungle. Titipoco? Titty what? Titipoco. Titty what? That's what I heard Pablo call the dwarf. Titipoco? Did I hear you refer to Inspector Mou? Yes, you remember him? Yes. Well, of course I do. But I thought he was dead. Oh no,
He reappeared after the broken sword case had blown over. When he found out who was in Niin vai the New oliko York siis Times, he went ykkösen into hiding. keissi tavallaan Who niinku knew broken Morgan sword was good for case? him? Does he know about our involvement with the case? If he does, he's not telling. Still, he got a sudden promotion. Koska sehän kuitenkin, kun siinä oli niitä templaritareita tai temppeliritareita ja vähän sellaista keskiaikaismeininkiä. Niin olisiko siinä joku artefakti, joku juttu ollut, mikä oli silleen niinku broken sword? Että siellä sanottiin. Did you know Ubier's wife was a film star? No, I didn't know he was married. What happened to her? She died. In mysterious circumstances, apparently. How mysterious. I heard she was murdered. Possibly by Ubier himself. A murderer, huh? André said he was something of a celebrity. Tell me about this Karzak guy. Well, I saw him for only a few minutes, but he frightened me. I got the impression that Pablo was nervous when he was around too. His eyes, they're like a wild animal's, like a tiger. That's what scared me most about him. He looked so unpredictable and dangerous. Okay, tell me what you know about Condor. Condor Transglobal exports Aztec and Mayan relics from Central America to Europe. But that's just a cover for the real business. Drug smuggling. Mitä? What proof do you have? Nothing yet. Kova. Do you know where Condor is based? In Central America. A place called Quaramonte. I saw that name on a docket downstairs. Caramonte, Caramonte. Okei. Nyt chatti lähdetään vittuun täältä niin sanotusti. Eli. Lyödään It would be much easier to attach the rope to the statue first. Okei, selvä. Okei, selvä. Caramonte. Tiedätkö siitä sit otat rope ja käytät sen tuohon pulleen? Se ei yllä. Vaan luikit. Rope wasn't long enough to reach the pulley. Joten sä laitat ne käsiraudat siihen ropeen. Sitten. Joten sä laitat ne käsiraudat siihen pulleen. The short chain stopped the cuffs reaching from the statue to the winch. Mitä? Joten sä otat pallet karjeri. Pitääkö ne nostaa eka, tiedätkö vähän? Siinä on se laatikko edessä. There wasn't enough room to move the handle. Goddamn. Finnish Fastille kanssa oikein loistava huomenta. Siirrä se krate siitä helkkariin. Chatti, kieltäkää mua syömästä chilipähkinöitä. Ne tulee syöty ihan saatanasti. Pikkuhousu siihen. Hitto, olisiko se? Kato, joo. Se nostaa sitä eka. Just näin. Eli me ei tarvitse... Pallet rose about 6 inches off the floor. And I said a silent prayer to whoever had discovered the power of hydraulics. What on earth are you doing? Trying to raise the statue so I can hook it to that pulley. Is that really going to help us? I like to keep myself occupied in times of stress. Meitsillä samaa kaskia. Ja sit me otetaan se... Niko, me pois. No se köysi. Ja nyt me saadaan se köysi tähän pulleen. Ja sit me vedetään pallet karrierilla. Eli punppukärryllä. Noin. Ja sit me työnnetään statueta. Kattokaa chat. It was too heavy for me to move on my own. Niko, nyt korkokengät laitetaan käyttöön. Pull the Could you give me a statue. hand to push this statue? What for? This, my dear, is our passport to freedom. Kova. If you say so, dear. Että on ne kyllä ihan niin. Silloin kun puhuttiin Broken Swordista joku aika sitten tuli mielikuva PlayStation Classic, missä olisi punatukka nainen. Punatukkainen nainen. Joo. Hitto. Great teamwork. Nice to be working with you again, Mr. Stobart. Mr. Stobarts. Siis mikä PlayStation, joka punatukkainen nainen? Heaven Sword! Joo. Pleikkari 3 taisi olla niitä julkaisupelejä. Eikö siinäkin ole aika hyvä studio taustalla, mutta siitä ei oikein sitten niinku... A cable stretched way out across the docks to a building in the distance. Okei, sit me otetaan käsiraudat. Nico, I have a great idea. I have a great idea.
Ja sit lähettiin. Oh! Tää on tosi kauniita nää tikkaa. Ei! Käs koira on siellä kuitenkin, kaikki on hyvin. George, where have you been? Never mind that. Do you have the Mayan stone? Maybe I have, but, Don't argue, André. Give the stone to George. well, of course. If you say so, Nicole. Niin. Thank you so much, Andre. George, he told me you'd been kidnapped, my dear. I'm glad to see he was mistaken. Oh, but it was true. If it hadn't been for George, I wouldn't be here now. Niin. It's not finished yet. Karzak's thugs will be back for that stone, you can bet. The best lead that we have is Coromonte City. Coromonte is in Central America. That's where Ubier gets his artifacts. That's all we needed to know. Come on, George. Quaramonte, the traveler's rear entrance to Central America. Well, that's how it was translated in the brochure. We didn't know what we were looking for, but the offices of Condor Transglobal seemed a good place to start. Se oli joku Loma-Georgia ja sit tonne militari-Nicole yhtäkkiä. Ai että. Mut hei, tiedätkö, tää on selkeästi seuraava chapteri. Hey, it's market day. I don't see any cabs. Let's ask someone how to get to Quaramonte City. Quaramonte! Keep your eyes peeled for any sign of Condor Transglobal. Ensi kerran kun pelataan, me voitais tähän lopettaa niin. Tällä kertaa tämä. Otan tonne tallennus ja pistän tohon. Lomalla. Ei me olla oikeesti. Ensi kerran kun pelataan, niin lähdetään tutkimaan vähän tätä aluetta. Ja jos muistatte Broken Sword 1, niin me tavataan myös pari tuttavaa täällä. Pari tuttavaa tavataan täällä, mikä oli mun mielestä ihan hauska kanssa. Mut joo, ne kuulkaas ensi kerran.